teen mun ihan ensimmäisen pelivideon. Ja siis tänään pelataan Agario. Ehdotella pelejä, mitä voisin pelata. Ja jos voitte sanoa, että ovatko nämä hyviä vai eivät, mutta ihan samapa. Mitä tää lagi? Mun koko nimi ei näy. Okei. No pelataan sit Pinkku Pinsk. I'm Apple. Vähän cool. Ui! Syö! Fuck it, se on mun kokonen. Ui! Voi kakka, onks sä tosissas? Oi, get wrecked, Maisa. Okei, kuka sano get wrecked? Oi. Oh my god. Täällä on vähän isojen pallojen menot. Freddit. DL. Mur. Okei, toi killi on... Karkea. Tää on tosi vaikeeta puhua kameralle ja kuolla samaan aikaan. Oi, mä sain syöty sen. Et syö! Oi, mä sain syötyä senkin. Vai syönkö mä sen? Okei, tää oli huono idea. Tää oli todella huono idea. Älä. Voi ei, mä menin monen... Sanoks pikkupalloksi? 100 pikkupinskua! Niinku huoma, pikkupinskua. Nyt kaikki seuraa mua. No! Miks mä en mene 9 isoksi palloksi? Ei, nyt mun piiritä tähän. No! Mä oon varmasti, mä oon oikeesti nyt paljon pidempi, mut ku... Eiku isompi. Kato! Oi, sieltä tulee pinja ja... Sä oikeesti mä... Oi, mitä nyt sano änkyröinen? Miten tässä lähetettiin näitä? Uppista, mä lähetin vahingossa... Nyt mä oon tämmönen pikkukakka. Noniin. Miten tämmösiä tipuja nykyään saa? Mut siis... Voi ei, Japani kasvaa! Japani muuten kasvaa! Japani ei! Ei! Mä olin 10 minuuttia! Otetaan niitä hänelle. Noniin. Relax. Okei. Mikä tää on? Mitä tässä tehdään? Magic fingers. Okei. Mitä? Aloitetaan vaan suoraan tää peli. Okei, tää on demo. Skifa tai meidän tarvii pitää katella. Okei, level 1. Soft. Okei. Okei, ei meidän tarvii lukea. No niin, aloitetaan nyt jo. Mitä? Mulla on aika vähän aika. Mitä? Tää laki! Medium. Mitä tässä piti tehdä? Mä en kattonut ollenkaan. Hei, nyt kunnolla liikkuu, kädet jaksaa. Game over. En muuten yritä uudestaan. Ja, surkea peli. Alien Sos. No skipataan tää. Niin pelataan vaan heti. Otetaan nyt pro. Ja level 1. Mitä tehdään? Mitä?
Mikä tää? No! Kissa! Mitä tapahtuu? Pitääks mun ampuu toi kissa? Pitääks mun ottaa noi rahat? Tää on ihan sika vaikee. Nyt mä juoksen. Okei, okay, I'm out. No. Otetaanko toinen alien peli? Skipataan nyt. Mitä? Ammu nyt! Ei ku, apua, mitä tapahtuu? Toi on ahdistava peli, mä inhoon tommosia pelejä. Pres, cheta. Mitä? Try again, super QTE, begin. Apua, apua, mä en. Mä en pysty puhumaan. Mä vihaan tämmösiä pelejä. Tässä oli mun ihan ensimmäinen pelivideo. Toivottavasti te tykkäsitte. Mä en itse tiedä, että tässä tuli. Voin yrittää pelata uudestaankin. Mut se olis nyt. Moikkaa!